No joo, me saatiin tänne save, mutta mun ymmärryksen mukaan meikä on tästä päästä kyllä pitemmään. Se kyllä, niin vai, niin nythän me tietysti loikitaan täällä näitten välillä. Totta kai. Joo, ja tännehän se nyt. Vai olisiko mä pääsen käymään itse asiassa tänne? Mä päästään. Mut tää nyt menee kyllä eri juttuihin. Mitä se itse sanoo? Crossroads. Ehkä mä nyt meen tätä mitä nyt peli haluaa. Kyllä me varmaan keritään tuokin. Eikä sen menkö mä nyt niin. Ei tässä nyt oikeestaan ollu sellaista mitään ylimääräistä löydettävää, että no niin, no toki tietysti nyt Lore pätkää. This is the director. I need backup at my location. Backup! Nice to see a director out in the field. Joo, mitä? Sit vissiin mähistää, koska saatiin apujoukkoon ja ooo, sä tulit vähän jotenkin. Nyt mä oon vähän jotenkin hämmennyssä. Pitäisikö tää kaveri tuhoa? Miten nää kestää? Vai onko se nyt tää helppi? Antaa noin saatanasti. Juttu. Hyvä. Suppressive, pikku laki piikki, ei mitään hätää. Sä oot meidän oma, joo. Mä hajan ton nyt ainakin, hajaksä vaikka ton. Uskalletaanko me kokeilla sitä tota niistä shield juttu. Oho, siellä on muuten tommonen. Okei, tota vastaan me ehkä uskalletaan. Eli Iveitiltä päälle. No en mä nyt tiedä. Tekinkö se nyt ehkä ihan hirveästi mitään? Mun mielestä se nyt ei kyllä ihan hirveästi tehnyt kyllä mitään. Siinä oli kaikki. Se oli aika iso fightti. Se on muuten rimmas. Rimmas myös. Mut joo, se ei ehkä nyt toiminut ihan silleen kuin mä ajattelin. Joo, älä tipu siinä. Se jotenkin tällä alueella silleen niinku emopelissä nyt ei oikeestaan ihan hirveesti ole sellaista niinku suurta vaaraa, että suurta vaaraa. Että tippuu tyhjyyteen. Meillä on taas tää niinku. Tää on kans tässä vähän ehkä silleen niinku. No sanotaanko, että varsinkin nyt tässä vaiheessa peliä. Niin, ehkä vähän semmonen kans turhauttava osio, koska niin, näistä looteista nyt ei oikeestaan kyllä niin näytän nyt droppaavan mitään sellaista, millä me tehtäis yhtään mitään. Niin sit näitten kanssakin kikkailu. Kikkailu on vähän ehkä silleen. Hetkinen. Niin se oli väärä. Mä just mietin, että miten meillä on level 1 tota. Level 1. Mukastavan levitein, mitä missä on ollut. Rit the fire, joo. Otetaan nyt näitä muita ainakin pois. Mut niin, just tavallaan, että just niinku viime jaksossa taisin puhua siitä just, että peli ei tavallaan tai ei saata niinku taisteluista mitään nyt sellaista oikeastaan niinku mitään hyötyä, kun ei noilla materiaaleilla tehdä enää oikeastaan mitään. Ja sama juttu oikeastaan tuntuu, että näillä modeillakin, että
loot itessään tuntuu kans aika turhalta, koska tuolta nyt ei niinku tunnu mitään tulevan. Niin siinäkin mielessä tällä hetkellä tavallaan, että vaikka niinku gameplay itessään ehkä maistuu jopa paremmin mitä aikaisemmin. Haluanko mä käytä tuolla? Kyllä mä et käyn tuon. No, mitä pari tällaista. Niin gameplay itessään tuntuu tällä hetkellä itse asiassa ihan silleen niin paikoitellen aika kivaltakin. Ai saatana. Niin sit tavallaan just muuten ei tästä taistelusta ei tietysti saa mitään palkintoa. Vaikka ei tää tietysti mikään roolipeli nyt sinällään olekaan, mutta right. Tämähän on tässä! Mitä hittoo? Tää nyt oli ihan läpsyttelykeissi. Miten tää näin easy oli? Oliks tää? Jotenkin tää tuli mun mielestä paljon nopeammin, mitä... Ja se edellinen. Kai. I can't believe Marshall's brilliant plan was to blow up the nail. And she thought I wasn't ready. Okei, nyt tää on aika kyllä. Ihan teki mun mielestä visuaalisesti siistin näköinen. Mitäs tää nyt se toimii käytännössä? Et tuleeko ne, koska ne kasvaa takaisin ne kakat. Mutta okei. Okay. Se olikin aika help. That's it. Eikä mitään muuta. Easy as pie. Fuck. But that's the last one. I fixed it, didn't I? Hala. Mitäs nyt? Hetken, pitääkö meidän lähteä tonne seikkailemaan? Pitää varmaan. No toivon, että noi ei satu mua, jos noi tippuu päähän. Mitäköhän mun... Mitäs tehdä? Hetken, siinä jotain. Jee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 
Tää vaikuttaa nyt vähän jotenkin. Joo, mihin mä menen? Okei, okay. Mä olin jo menossa kuolemaan, mutta tää näköjään riitti onneksi. Oho, päästiin takaisin. No se. Things should be better now, not worse. Emily will know. I hope. Tietääkö Emil? Onko Emilillä kaikkiin asioihin vastaukset? Toivotaan, että on. New mission pyramid. Hetkinen. Eiku niin, tää oli ihan oikee. Joo, mä olin hetken aikaa silleen, että hetkinen. Joo, okei, niin se on vaan ihan normaali seuraava tehtävä. Niin, oliko tää nyt se korkea, mikä me nähtiin silloin, kun me mentiin toi yli? Oli. No niin. Joo, eli täällähän me päästään tuonne crossroadiin. Joo, no niin. Hyvä. Eli. Mehän tei tää kyssäripaikkoja nyt enää itseasiassa oo, kun toi yksi tuolla. Tuolla itseasiassa aikalailla samalla huudella, missä äsken oltiin. Eli joko ollaan ihan lopussa, tai sit vielä mennään tonne. Toki... Niin, mieluummin vetäis ehkä nyt lyhyemmän session kuin pitkän session, niin se voi olla, että me voitais ehkä jopa... tehdä se sivutehtävä. Mennään nyt juttelemaan Emilille ja katsotaan mitä se
mitä siitä tapahtuu. Triggeröikö se niin automaattisesti jotain, mitä me ei ehkä toivota, vai miten se toimii? Joo. Niin mitäs tää nyt sanoo? When holding shield, use evade to rush at enemies and knock. Niin, eli se on vaan siis niinku niin. En mä tiedä, tekikö se nyt ehkä pikkasen damagea, mutta se tavallaan se idea välttämättä ei olekaan se damage, vaan että se jotenkin knockbackkää se. Mut sit taas toisaalta, niin, onko siitä nyt hirveästi ehkä hyötyä? Toihan on itse asiassa ihan kätevä kyllä. Pitäisikö mun, ehkä mä otan tonkin tosta pois. Joo. Hyvä. No vilkastaas nyt vielä nopeasti sit noin. Joo, ei me tännekään saada mitään. Mitään. Noniin, Emily. Mikäs boogie? What did you do? What is causing these tremors? I thought you could tell me. I completed the four rituals just like the board told me to. The astral bleed should have stopped. Look, it has stopped. The nail is repaired. But we have a new problem. My analysis of the nail indicates that it is literally a piece of the astral plane. Or possibly a vessel containing the astral plane. Or both. Either way, right now both dimensions are vibrating at completely incompatible frequencies. The spatial friction they are generating is incalculable. It's going to destroy both planes. I messed this all up. Maybe Marshall was right to destroy the nail. I should have left it in pieces. No, then the astral plane would still be leaking in. Sometimes there's no right answer, Jesse. We need more information. No. I need to fix this now. I'll figure something out. No, we should really make a plan. The tremors are originating from directly below us, but we don't know what. Perfect. I'll head down and take care of whatever's going on. Just do what you can from here. Jesse, you can't just. I have to, Emily. I'm the director. This is on me. Okei, se siellä alkaa mennä vähän niinku tunteisiin, kun ei asiat mene hyvin. If you're not gonna listen to me, then you better go figure out how to stop this. There's no telling what could happen if the vibrations escalate. Joo, mutta ilmeisesti se nyt kumminkin niin tavallaan, että huonostihan nyt olisi käynyt, jos oltais jätetty niinku neili rikkinäiseksi. Joo, eli ilmeisesti me mennään vaan niinku tonne alas, eli toi kyssäri mesta nyt jäis niinku edelleen tota. Joo, eli eiks meillä yks ID-kartihan meillä puuttuu, eikö? Tää nyt on vähän ehkä, niin mä nyt en tänään nyt, sen mä voin tässä kohtaa nyt sanoa, että mä en tänään tuu kyllä menee tätä peliä läpi, koska tota, niin, kello on jonkun verran, niin tota. En tavallaan niinku halua, että varmasti niinku tässä on varmaan ehkä joku puoli tuntia, kolme varttia, maks tunti varmaan jäljellä. Mut et just, et en halua sit toisaalta sellaista fiilistä, että olisi jotenkin hirveä kiire ja pitäisi niinku rushata. Rushata toisaalta tää. Oi saatana. Hän kuolee heti tänne. Asuuks sä siitä? Eihän se pitää asussaan ihan hopiu. Sä oot oikeestaan aika kova tyyppi. Eikä tää ei oo mikään kehu vaan. Aina ärsyttää. Huhhuh. Mut niin, tavallaan en halua sellaista fiilistä, että niinku pitää jotenkin hirveellä kiireellä niinku vetää toisaalta loppusetit. Et nyt on toki tavallaan se ongelma tässä ID-homman kanssa, että onko se jossain sellaisessa paikassa, mikä me ollaan jo periaatteessa tutkittu, minkä mä oon vaan niinku missannut. Vai onko se joku semmonen paikka, mihin mä en mennyt syystä tai toisesta ollenkaan, tai en tajunnut, että sinne voi mennä. Et sehän nyt on vähän se ongelma. Koska mun mielestä nää tais kumminkin. Eihän se oo tää niin, täältä sai vaan ton aktivointu, joo.
Niin, mun mielestä nämä tais olla kyllä kaikki jotenkin aika helposti kumminkin löydettävissä, noin kaikki muut. Niin se ehkä vähän jotenkin... Eikö mä täällä olla käyty ollenkaan, kun täällä oli luuttia? En tiedä. Niin, se nyt ehkä vähän antais uskoa siihen, että se olisi täällä jossain aika iisisti. Eikä missään kovin ihmeellisesti piilotettuna, mutta tota... Se voi olla myös tota... Väärä arvio. Koska tässähän oli yksi, eikö? No niin se... No siinähän oli yksi, mut niin, totta, mehän ei saatu tota ikinä auki silloin. Wow. This ID card was for an excavation engineer. Yeah. No niin. Why did so many people abandon their cards down here? Yeah. No sehän kävi nyt... Hei, onks täällä joku kunnon puzzlemationi? Use the ID cards to access elevator. Hei, mitä hitsi? Onks tää joku tota huikee... Sivutehtävä juttu. No huikee puzzle ainakin, joten lähdetäänpä sitä tästä ainakin. Okei, 5 korttia. Kaikissa on symboli, jotka niinku liittyy niiden departmenttiin. Sitten on nimet, gruuppinumero. Joo, mä oletan, että noi symbolit nyt ehkä voisi olla se. Eli olettavasti jokaisella on ehkä ollut oma työpiste. Eli pitääkö mun nyt jotenkin päätellä, että... Mitä kukakin teki. Okei. Okay. Joo, ja näillä on... A layer of dust on this place? Nobody swept here in years. Not even Ati. No way he'd stand for this. Joo. There's an elevator. Which I'm sure is super safe. In a space in onks each täällä? Joo, lead physicist. Which card goes where? Mä luotan siihen, että toi ei oo sattumalta tossa. Että jos hän on siinä, joo. Sulla on tällaisia asejuttuja, niin sittenhän sä oot Security of Chiefi, veikkaisin. Ja sä oot... Kun sulla on nyt tällaisia kaikkia karttoja, eli se... Onko se nyt sit niinku Excavation Engineer vai Senior Cartographer? No tässä on kaikki tästä digging juttuun, niin eikö tän nyt täytyy sit olla tää? Silloinhan se tarkoittaa, eikö se tarkoita sitä, että tää on sitten tää. Ja Head of Research on tää, mihin missä nyt ei tainnut hirveästi. It worked. Nice! Now I just have to get on a rickety elevator that goes who knows how far down. Ekalla! Find Dr. Ash's notes. Onko tää nyt vissi joku ekstra sivujuttu, mutta onko meillä aikaa tehdä tätä niin? Niin, saata kai se on pakko mennä. Find Dr. Ash's notes. More dust. Still, this lab's way tidier than any of Darling's. Joo, mä jotenkin ehkä luota, että tää ei oo mikään ihan mega iso mesta. Tää nyt on silleen kans taas niinku tosi... Tavallaan myös ikävää, että mä nyt tässä koko ajan hoidun, kirjoitanko me tehdä, että varmaan pahoittelut, jos se alkaa vähän ärsyttää. Tää on vähän semmoinen niinku... Mitäköhän tää tekee? Vähän ehkä sellainen, en mä tiedä vaikka helma syntin sanoa, mutta tästäkin nyt on lukemattomia kertoja puhuttu vuosien saatossa, mutta just tavallaan se oma filosofia ehkä siitä, että höpötellään sitä, mitä ajattelee, niin... Niin. Kumminkin tekijällä on mielessä myös tekemiseen liittyvät jutut, niin niitä aina välillä puskee, mutta siinäkin on tietysti rajansa. Joo, vähän ehkä nyt kuumottaa kyllä, että mitäköhän siellä nyt löytyy. Tää nyt ei taita kyllä olla muut. Ainakaan ole... Tai ymmärrä. No, katsotaan. Vähän jännittää. Hui saat! Hetkinen, nyt on muuten ihan joku uusi filmi. Ua, joku gipsi. Olen gipsissä. Oho, silloin kun luot kunnon tolle detreen. Joo, tää nyt tota... Joo.
Se näkee on myös. Oh. Ihan perusvihuja. Joo. Voisitko parpata? Joo, nyt vähän röpöttää. Missä skipsimaatio nyt itse on? Vissiin tulee vähän tolleen niinku... esiin silleen... Piki hämmentävästi. Niinku mä en tiedä, onko se niinku vähän tavallaan niinku yhdistelmä... Miks nyt swaneja vai mitä ne oli? Ja sitten... tota... mä haluaisin ottaa siitä vähän helppoa. Nyt sillä on tommonen detroi. Okei, se on vähän paskas paikas. Nythän mun itseasiassa kantsis ottaa nois tilanteis tota... toi kolme, mitä mä oon ottanut siis muutenkin käyttää ihan täysin. Toivotaan kolme tota... mitäs sen toi? Se oli... mitä mun piti käyttää? Ei? Miten mun nyt piti painaa? Niin siis right-klikkiä, noniin. Joo, helppoa. Se on ihan kohta kuollut. Hyvä. Ja sit vielä luotilla. Tai panoksella, en tiedä onks ne edes luoteja. Okei, siellä oli gipsi. Mutta en ollutkaan gipsissä. This looks like the nail, only mini. Totta. Mut ei ollut Ashia. Mä vähän ite jo ajattelin, että voisko olla niinku Ashia. Mä vähän katoin sitä nimeä siihen malliin, että onko Ash. A document. Is this in some kind of code? I can't read a word of it. Mut ei ollut. Take this back to Emily and tell her I got into Ash's secret lab. Joo. Northmore Final War. No tää meni siis ihan täydellisesti, että me saatiin tää vedettyä tähän niinku session loppuun. Ai että, mä oon tyytyväinen. Joo, Northmore, final warning. To Dr. Theodore Ash Jr. As Director of Federal Bureau of Control and chosen representative of the Greater Authority of the Board, I demand your immediate withdrawal from the Foundation. Onkaan tää just se ukaasi, mistä Ash puhuu, vai onks tää tullut vielä sen jälkeen. Prior memos issued promptly to Foundation staff called for swift reassignment of all personnel to the upper levels of the house. All staff complied expect you. This demonstrates a lack of respect for my office and the board itself. This is their house and we are their guests. We should conduct ourselves accordingly. Normally shuts in subordination would be grounds for dismissal, but out of respect for your late father, consider this instead my final warning. The board and Director Ash chose me as a successor to the office and no amount of petulance will change that. Indeed, your actions seem to suggest you know better than myself and by extension better than the board. Permit me to assure you that this is not possible. Sincere and brutal. Yeah. Niin oliko sieltä hotline juttu? Vai tuliko tää aikaisemmin? Ehkä. Ja musta tuntuu, että toi tuli jostain aikaisemmin. Joo, mutta tota, viedään Emilille. Hetkinen, miten me päästään tuot pois? Tää on nyt vähän räjähtänyt tää. Hissi. Niin, viedään tää Emilille ja lopetellaan varmasti siihen. En tiedä, mitä siis niinku jatkuuks toi sivutehtävä sit vai onko se niinku... onko tämä tässä, mutta tota... oli miten oli, niin... lopetetaan. Eli... Crossroads. Ja. Mitä sanoo Emily? I found Ash's secret lab. Excellent.
Please tell me everything. Spare no details. Well, there was another cave. The walls were covered in paintings of eyeballs. The research seemed dedicated to studying a kinda smaller version of the nail. It looked like the same material as the one up here, but just a different shape. Well, are you sure you didn't see any functioning prototypes? Or at least some schematics? I mean, Dr. Ash was a very accomplished engineer. None. Sorry. I did find this handwritten note. Wow. Ash had terrible handwriting. Never meet your heroes, right? So it looks like a transcribed conversation between Ash and someone named F. Ooh. Oh, this is juicy. This'll take me days to parse out. Maybe weeks. Have you ever thought about taking a vacation, Emily? Are you kidding? This is my vacation, Jesse. Okay. Siinä edelleen kolmia, eli tuleeko tästä sitten kumminkin joku jatko vielä? Crystals, cave paintings, rust-filled sand? Hey, this place is a research gold mine. No ei kyllä. I'll see you later, Emily. Good luck. Take notes. Joo. Hienoa, että miksi siinä sitten oli kolmi. Mut joo, ainakaan nyt niinku heti ei kyllä tullut mikään. Mikä vähän ehkä silleen jännä. Että nyt tossa nyt oikeastaan ainoa niinku piece of information oli se, että Ashilla oli jotain sanailua F:n kanssa. No ainoa F, mikä mulle tulee, on Faden, eli me. Tai sitten meidän veli, mutta tota... Kuas muu F voisi olla? En tiedä. Mut hei, napataan sieltä vielä. No toi olisi tietysti 4. Joo, ehkä mä säästän sittenkin tuohon. Joo, yes. Ottiko sen save? Kai sen tottis. Noniin, hyvä, yes. Yes, hyvä, hei. Hyvä, hyvä, yes. Noniin, hei. Lopetetaan tällä kertaa tähän. Kiitoksia oikein paljon seurasta. Minä olin Tigru 2. Tässä oli The Foundation DLC session verran eteenpäin. Ja vielä jatketaan tosiaan ensi kerralla. Joo, ehkä vähän... Mun mielestä se viime kerta oli ihan mielenkiintoinen. Mun mielestä se, niin kuin se romahtanut department oli niin kuin mielenkiintoinen. Mutta sanotaanko, että tänään ehkä... niin. En mä tiedä. Vähän ehkä tää DLC on ollut kyllä pettymys. Enkä mä... Toki se on mahdollista, että sieltä tulee loppuun jotain tosi niin kuin siistiä. Varmaan itse asiassa hyvinkin todennäköisesti, että jotain tosi siistiä tapahtuu siinä lopussa. Mutta ei se nyt ehkä ihan kumminkaan ennäs pelasta tätä DLC:tä. Tää on jotenkin tosi, sanotaanko, perinteinen DLC. Tavallaan ihan kiva, mutta et silleen, olisinko mä niinku maksanut tästä, niin en tiedä. Mut joo, ehkä vähän pieni pettymys ollut kyllä. Ihan muutamia sellaisia kivoja juttuja ja mielenkiintoisia juttuja on kyllä ollut tässä, mutta et kumminkin tänäänkin niinku tosi pitkään oltiin siellä Astral Planeilla hypittiin ja taisteltiin ja... En mä tiedä. Ei se ehkä ihan hirveästi tarjonnut mitään kummallisia fiiliksiä. Mutta kaiken järjen mukaan sanoisin, että ensi sessio on viimeinen sessio tätä DLC:tä. Eli vedetään tää loppuun varsinkin, kun sivutehtävähomma on jatkunut. Eli hypätään alas naulan perään. Eikö se näin ollut? Tsekataan nyt vielä miten se sanoi. Joo, reach the bottom of the nail. Eli sinne lähdetään sitten ensi kerralla. Vedetään viikkoisin DLC-purkki. Mut hei, pistäkää peukkua ja kommenttia taas tulemaan, niin jatketaan tästä tosiaan ensi kerralla ja vedetään DLC loppuun. Ja päästään sitten se viimeisen DLCn pariin sen jälkeen. Yes, ei muuta. Se on meikäs puolesta. Morjens!